Yritettiin käydä maailman toiseksi suurimmassa rakennuksessa, joka näkyy tuolla takana. Käytiin ostamassa turistikierrokselle pakolliset liput. Ja sen jälkeen mentiin kiertämään tätä rakennusta. Aikaa piti olla puoli tuntia, mutta ei ehditty kiertää sitä puolessa tunnissa ja myöhästyttiin koko kierrokselta. Mutta toisaalta todettiin, että ehkä se on hauskempi läppä kuin se itse turistikierros. Nyt siellä just on parvekkeella se turistiseurue, mihin meidänkin oli tarkoitus mennä. Muuten Bukaresti on ollut ihan hauska, paitsi saapuminen oli taas aika tuskallinen ja typerä. Mentiin ensimmäiseen taksiin, mitä tultiin tyrkyttämään, ja tietysti se maksoi taas aivan helvetisti enemmän kuin mitä sen olisi pitänyt maksaa. Tyhmä virhe taas. No, ensi kerralla sitten paremmin. Mä katsoin jo asemalla, että tossa on jotain opasteita sellaiselle taksille, jotka lupaa, että he ei huijaa eikä ylilaskuta. Mutta en sitten jaksanut jäädä vaatimaan, että mennään nyt tonne eikä tänne, kun siinä oli juuri sopivasti tarjolla kalustoa. Sitten mentiin väärään. Hostelli on ihan kohtuullinen. Voisi tietysti olla ehkä vähän vähemmän natiseva sänky. Mutta muuten ei kauheasti valittamista. Aika siisti kaupunki kyllä tääkin. Seuraavaksi jäätelö.